Olen tehnyt tämän videon kertoakseni, miten isännöitsijätoimisto Retta Oy toimii reklamaatioprosesseissa. Olen Aleksi Bardi, työväen asunto-osakeyhtiö Tarmon hallituksen puheenjohtaja. Kuvassa näkyy niin sanottu lankarulla, talon nurkassa oleva pyöreä koriste. Lankarullasta tuli kuuluisa, kun Helsingin Sanomat teki jutun meidän taloyhtiön ongelmista isännöintiyhtiö Rettan kanssa. Havahduimme alkuvuodesta 2023 siihen, että isännöitsijän, kutsutaan häntä vaikka Penaksi, työ ei oikein suju. Epäselvyyksiä on muun muassa isännöinnin veloituksissa, korjaustöiden kilpailutuksissa ja valvonnassa sekä taloudenpidossa. Käytännössä kaikesta, mistä isännöitsijän pitäisi vastata, on ongelmia. Virheet ovat aiheuttaneet taloyhtiölle kymmenien tuhansien ylimääräiset kulut. Yksi ongelmista on lankarullan turha ja kallis laserpuhdistus, jonka Pena oli tilannut omine lupineen julkisivuremontin yhteydessä, vastoin hallituksen nimenomaista tahtoa. Siispä valittamaan. Käyn tapaamassa Penan esimiestä Rettan toimistolla. Keskustelemme pitkään Penan toiminnassa ilmenneistä ongelmista myös lankarullasta. Varsinainen vastaus reklamaatioon viipyy. Esimies kertoo, että asian huolellinen selvittäminen vie aikaa. Lopulta reklamaation saadaan kirjallinen vastaus. Retta kiistää kaikki virheet. Lankarullan osalta perusteluja on 3. Kaupungin arkkitehdin mielestä rappaus ja lankarulla tulee säilyttää. Arkkitehti on todennut, että kohta pitää maalata tai puhdistaa. Urakkasopimuksen mukaan päätösvalta on isännöitsijällä ja tai hallituksen nimeämällä edustajalla. Kaivamme vanhoja sähköposteja ja asiakirjoja. Kas kummaa. Urakkasopimuksessa ei luekaan ja tai, vaan että taloyhtiötä edustaa isännöitsijä ja hallituksen nimeämä henkilö. Ja tarkoittaa, että taloyhtiön hallituksen pitää olla edustettu. Isännöitsijä ei saa päättää yksin. Näin sanotaan muuten laissakin. Arkkitehti, johon viitataan, on talon osakas, vaikka tekstiyhteydestä voisi luulla, että hän liittyisi viranomaisiin. Tämän arkkitehdin kirjallisesti ilmaisema mielipide on ollut, että lankarulla ja sen ympäristö kannattaisi nimenomaan maalata. Kaupungin arkkitehdin kommentista ei ole minkäänlaista dokumentaatiota, edes väitetyn arkkitehdin nimeä. Lähetämme huomiot Rettalle. Seuraava vastaus tulee Rettan lakimieheltä. Reklamaatiomme on edelleen aiheeton Rettan mielestä. Virheellisiksi osoitetut aikaisemmat perustelut ovat kadonneet ilman selityksiä ja korvautuneet uusilla. Helsingin kaupungin museon rakennuskonservaattori Jaana Perttilä on sähköpostitse vahvistanut, että koristeaihetta ei tulisi maalata, vaan se tulee jättää puhdistettuna esille. Meidän pitää hankkia Perttilän sähköposti, mikä onnistuukin mutkan kautta. Se on kirjoitettu 1,5 vuotta lankarullan puhdistamisen jälkeen. Sillä ei siis voi perustella toimenpidettä, joka on tehty kauan ennen sen kirjoittamista. Se ei myöskään sisällä vaatimuksia lankarullan puhdistamisesta. Siinä vain todetaan, että lankarulla on puhdistettu. Yhtiön reklamaation mukaan vastaanottotarkastukseen ei olisi pyydetty mukaan taloyhtiön edustajaa. Retta toteaa, että marraskuussa pidetyn katujulkisivu- ja kattourakan vastaanottotarkastuksen pöytäkirjan mukaan paikalla on muun muassa ollut hallituksen puheenjohtaja, joten tarkastuksen ajankohta on saatettu tiedoksi hallituksen puheenjohtajalle, jonka tehtävänä on ollut tiedottaa muuta hallitusta. Marraskuun kokouksen pöytäkirjassa mainitaan vain, että tuleva kokous on keväällä 2022. Kokous pidettiin lopulta kesäkuussa. Pöytäkirjan tieto ei ole edes vuoden ajan tarkkuudella oikea eikä mitenkään mahdollistanut osallistumista kokoukseen. Erikoinen ajatus, että hallituksen puheenjohtajan tehtävä olisi huolehtia kokouskutsuista. Eikö se olisi nimenomaan isännöitsijän tehtävä? Edeltäjäni hallituksen puheenjohtajana, Hessu, sairasti syöpää. Marraskuun kokouksen jälkeen hän erosi hallituksesta, joutui sairaalahoitoon ja lopulta menehtyi. Hessu luotti isännöitsijä Penaan. Kiitoksena siitä Pena syyttää nyt Hessu vainajaa omista virheistään. Reklamaatioprosessi on umpikujassa. Päädymme irtisanomaan Rettan sopimuksen ja ryhdymme haastattelemaan uusia isännöitsijäkandidaatteja.
Fiksu henkilö ja yritys löytyykin. Saamme talouden balanssiin ja talon asiat taas luistamaan. Mutta mitä tehdään Rettan kanssa? Vähän tekisi mieli jättää sikseen. Mutta hiljattain on perustettu isännöinnin eettinen neuvosto. 425 euron hinnalla olisi mahdollista tehdä sinne valitus ja saada neuvoston kanta riita-asiaan. Päätämme tehdä niin. Retta pyytää lisäaikaa neuvostolle vastaamiseen, varmaankin asioiden huolellista selvittämistä varten. Rettan vastineessa eettiselle neuvostolle esitetään uusi peruste lankarullan puhdistamiselle. Retta on nyt sitä mieltä, että lankarullan laserpuhdistamisesta onkin päätetty marraskuun kokouksessa edellisen puheenjohtajan eläessä. Kyseisen kokouksen pöytäkirjassa tosin lukee, että lankarulla maalataan osana urakkaa. Rettan mielestä pöytäkirjassa on kuitenkin ollut virhe. Todella uskottavaa. Lankarulla on pieni asia, mutta kaikkein isoin asia, kivitalon kokoinen asia on Rettan toimintamalli. Se on systemaattinen. Viivytys, vale, kiistäminen. Meidän reklamaatio muissa asiakohdissa linja on ollut sama. Huolellisesti kirjoitetuissa vastauksissa viitataan lähteisiin, mutta niitä siteerataan tahallaan väärin. Taloyhtiön pitää etsiä asiakirjat ja osoittaa virheet. Sen jälkeen Retta keksii uusia perusteluja menettelylleen väistääkseen korvausvastuun. Kyse ei ole yksittäisistä ihmisistä. Meidän prosessiin on osallistunut Pena, Penan esimies, Rettan lakimies ja jopa toimitusjohtaja Anders Gylling. Linja on kaikilla sama. Viivytys, vale, kiistäminen. Menetelmän ilmeinen tarkoitus on uuvuttaa valittavat taloyhtiöt. Retta on iso yritys, jolla on kuukausipalkkaista väkeä, pitkiä ja tahallisen monimutkaisia vastineita kirjoittamassa. Taloyhtiöitä sen sijaan pyöritetään vapaaehtoisvoimin. Esitetyn selvityksen perusteella lankarulla oli tullut kunnostaa maalaamalla ja lausunnon pyytäjän hallituksen kanta oli ollut selvä isännöitsijälle ennen sen kunnostusta. Neuvosto katsoo, että isännöitsijä oli menetellyt hallituksen selvänä pidettävän ohjeistuksen vastaisesti. Taloyhtiömme Tarmo on siis oikeassa ja Retta saa huomautuksen. Retta saa muitakin huomautuksia. Osa asioista on neuvoston mielestä liian vanhoja ja osan olemme esittäneet liian sekavasti itse kyhätyssä valituksessamme. Minä olen taiteen maisteri, en oikeustieteen, toisin kuin Rettan soturit. Mutta kenties Retta nyt saatuaan huomautuksen vihdoin suostuu korvaamaan isännöitsijä Penan taloyhtiölle aiheuttaman vahingon lankarullaa koskien. Vastaus viipyy. Kiitos viestistäsi. Ymmärrämme, että 3 viikkoa voi tuntua pitkältä odotusajalta, mutta haluamme varmistaa, että vastaamme perusteellisesti ja tarkasti. Olemme tehneet lisäselvitystä lankarullan osalta. Museoviranomainen rakennuskonservaattori Pentti Pietarila on ollut vaikea tavoittaa. Hän on viranomaisena ohjeistanut, miten julkisivu pitää korjata. Maalaaminen ei olisi ollut mahdollista. Tämän vuoksi yhtiölle ei ole voinut koitua vahinkoa. Pietarilla. Hei, onko museoviranomainen Pietarilla puhelimessa? No ei ole enää museoviranomainen, on vähän ihan niin kuin yksityinen agentti. Just täällä on Aleksi Bardi soittelee, terve. Hei. Ihan vaan tällaista kyselen, kun ei liity teidän työhön suoraan, mutta mä oon isännöitsijätoimisto Rettan kanssa ollut vähän kirjeenvaihdossa ja he on maininneet, että meidän taloyhtiön julkisivuremontissa olisi museoviranomainen Pentti Pietarila esittänyt vaatimuksia, niin tämä ei taida ihan mennä näin. No ei ole esittänyt mitään vaatimuksia eikä ole museoviranomainen enää. Joo, te olette ilmeisesti jäänyt museovirastosta, oliko 17 vuotta sitten vai milloin te olette jäänyt pois? 20 vuotta sitten. Joo. Pyydän vielä museovirastosta ja Helsingin kaupunginmuseosta kirjallisen vahvistuksen. Kumpikaan ei ole vaatinut yhtään mitään, sen paremmin lankarullaa kuin mitään muutakaan koskien. Kaupunginmuseo on auttanut värien valinnassa. Retta viivyttää, valehtelee ja kiistää.
Käsitykseni mukaan monet muutkin valittajat ovat törmänneet samaan toimintatapaan. Entä jos kyse ei ole yksittäistapauksista, vaan isännöinnin markkinajohtajan tietoisesti valitsemasta härskistä linjasta?